Joo, eli mä oon lukenut tämmöisen kirjan nimeltä Rooman valtakunta. Se on tällainen historiallinen tietokirja, joka on kuitenkin muotoiltu tarinan muotoon. Sen on kirjoittanut tällainen italialainen tyyppi nimeltä Alberto Angela. Hän on Italian tunnetuimpia antiikin ajan historian ja paleontologian popularisoijia. Ja alun perin tämä kirjahan on ilmestynyt vuonna 2010. Ja no, mä en ole tehnyt mitään muistiinpanoja tätä videoa varten, mutta jos mä kerron ihan fiiliksiä, mitä mulla on jäänyt tästä kirjasta, niin ainakin tää oli mielenkiintoisesti koostettu. Tää oli hyvin etenevä se tarina. Siinä seurattiin sellaista sestertiuskolikkoa, joka on siis ehkä hyvin pieni raha, ehkä joku 1/10 siitä aureuksesta. Aureus taisi olla se iso raha. Sitä kolikon matkaa seurattiin, kun se kulki kädestä käteen eri ihmisillä, eri yhteiskuntaluokkiin kuuluvilla ihmisillä, eli eri ammattiryhmiin kuuluvilla ihmisillä, kauppiailta, seksityöläisille ja sotilailta, opettajille, kaikenlaisille ihmisillä se kolikko kulki. Ja sitten tämä kirjoittaja, tämä Alberto Angela, niin ikään kuin kertoo aina jokaisen henkilön elämästä, jolla se kolikko oli. Ja tämä perustuu tämä kirja niin ihan tieteellisen tai historian tutkimukseen, mitä on arkeologian avulla selvitetty ja sitten mitä on teksteistä luettu. Et Rooman ajaltahan on tekstejä aika paljon säilynyt, varsinkin sen Rooman eliitin niin kuin keisarien tekstejä on säilynyt paljon näihin päivin asti. Yksi, mikä mua yllätti, oli se, että itse asiassa Rooman aikaan Euroopassa niin luku- ja kirjoitustaito oli aika laajalle levinnyttä. Että tämä kirjoittaja sanoo tässä kirjassa, että sitten Rooman hajoamisen jälkeen, niin vasta 1900-luvulla luku- ja kirjoitustaito on yleistynyt yhtä laajalle, mitä se silloin oli. Eli siis Rooman valtakunnassa oltiin aikaa sivistyneitä, niin kuin suhteellisen sivistyneitä, että ihmiset osas ainakin jo oli yleistä se, että osattiin lukea, vaikka paperiakaan ei ollut vielä keksitty, mutta kirjoitettiin sitten niille erilaisille materiaaleille, kääröille. Niin tähän kirjaan, no, tämä on hyvin monipuolinen kuvaus Rooman historiasta, Roomasta. Tässä käydään läpi ihan niin kuin, kun Rooman valtakuntahan oli 1000-vuotinen suurin piirtein, niin tässä käydään läpi eri vuosisatoja, mutta se kolikon matkahan se kolikon matka sijoittuu siihen 100 jälkeen Kristuksen ajalle. Tässä käydään läpi valtava määrä eri kaupunkeja, eri alueita, missä se kolikko liikkuu. Se liikkuu ihan tuolta nykyisen Skotlannin seudulta ihan tonne Intian rajalle asti. Reinijoelle, Milanoon, Espanjaan, Välimerelle se purjehtiikin se kolikko siellä Välimerellä välillä, ja se käy Egyptissä, eli tuolla Pohjois-Afrikassa, jonne Rooman valtakunta siis ulottui laajimmillaan. Tässä käydään läpi tässä kirjassa ihmisten ruokailutottumuksista, oli kummallisia ruokalajikkeita,
mikä se oli semmoinen ihmeellinen kastike, mikä mätiä kaloja märätettiin kuukausikaupalla. Siitä saatiin joku tämmöinen Garuna-niminen kastike. Mä voin myöhemmin korjata sen tähän videoon, jos muistan väärin sen nimen. Rooma, paikka josta kaikki alkoi. Rooman köyhällistä kaupungin osat. Roomahan oli alun perin vain yksi pikkukaupunki, jota kreikkalaiset ei ollenkaan osannut edes huomioida. Se perustettiin noin 300-400 EKR. Ja se oli aluksi tasavalta. Mitä se sitten tarkoittikaan, tasavalta? Tasavalta ehkä miehille, ehkä tiettyyn iän ylittäneille ja taloudellisen aseman saavuttaneille miehille, mutta ei todellakaan mikään tasa-arvoinen alue sinänsä. Noituus, tommoset uskomukset, jänniä uskomuksia, niin oli paljon tommoista taikauskoa, mystiikkaa Roomassa. Erilaisia juhlapäiviä, taikaesineet, roomalaiset voodoo-nuket, viestin lähettäminen tuonella. Jep. Mitä mä tästä nyt kertoisin? Jotain mun pitää tästä kertoa siis tiivistetysti. No, Circus Maximus oli jännä paikka. Se on edelleen nykypäivänä kaikkien aikojen suurin rakennettu stadion. Eli sinne arvioitiin mahtuvan vähintään 150 000 ihmistä, mikä on se vähimmäisarvio, mutta on jotain viitteitä siitä, että siellä olisi joskus ollut samanaikaisesti jopa 500 000 katsojaa seuraamassa jonkinlaista esitystä. Sehän oli kilpa-ajo-areena pääasiassa. Että siellä oli hevosvaljakkoajo ja se oli noin 650 metriä muistaakseni pitkä ja 150 metriä leveä se rata. Ja sitä sitten kiersi näitä 1,5 kilometriä pitkiä penkkirivejä 30-40 metrin leveydeltä. Ja siihen sitten tosiaan mahtuu ihan valtava määrä ihmisiä. Kissa tuli tänne. Ja Roomassa purjehdus oli hyvin vaarallista. Siis siihen aikaan, oliko se nyt jopa, että joka 4. tai joka 5. laiva, kun lähti satamasta, niin upposi sitten Välimereen. Ja yleensä kaikki ihmiset, melkein kaikki ainakin yleensä kuoli, hukkui sit siihen laivan uppoamiseen. Joskus jokunen saattoi hyvällä tuurilla löytää jonkun isomman laudanpätkän, minkä varas pystyi kellumaan pidempään ja sitten hyvällä tuurilla joku saattoi päätyä saareen tai johonkin karikolle tai ehkä jopa toinen laiva saattoi ajaa läheltä, mutta se oli hyvin epätodennäköistä, että siihen aikaan olisi edes löydetty tällaista ajelehtivaa ihmistä, kun ei ollut mitään hätäraketteja, ei ollut mitään keinoja ilmoittaa itsestään eikä varsinkaan kännyköitä, mutta siis se, miten erilainen oli roomalaisen maailmankuva, se on aina kun lukee historiaa, niin se on jännittävää eläytyä siihen aiempien aikakausien ihmisen näkökulmaan. Roomassa oli näitä keisareita, mutta ensimmäinen keisari oli vasta itse Julius Caesar. Ja vasta Julius Caesarin myötä Roomasta sitten tuli keisarivalta, eli Rooma siirtyi sitten tasavallasta. Rooma muuttui tasavallasta diktatuuriin sitten. Roomassa oli näitä sotilaita paljon, legionalaisia. Niitä oli 90 000 muistaakseni, noin. Tai jatkuvasti ylläpidettiin noin 90 000 legionalaisen armeijaa. Ne oli todella hyvin koulutettuja.
sotilaita. Ne oli sotilaita, jotka pystyi juoksemaan muun muassa 40 kilometrin marssin, 20 kilon kantamukset selässä. Ja niillä oli siihen aikaan nähden niin poikkeuksellisen hyvät varusteet, harniskat, ja sitten niillä oli sellainen tapa taistella, että ne päihitti muut tämmöiset barbaarit, jotka oli kaikkia ei-roomalaisia. Siis barbaarit yleensä taisteli sekasortoisesti ja raivon vimmassa. Roomalaiset taisteli kylmähermoisesti ja suunnitellusti yhteispelillä, yhteen hiileen puhaltaen, tehden muodostelmia ja edeten suorissa riveissä ja suunnitelmallisesti tällaisten sadanpäälliköiden, sadanpäämiesten koordinoimina, kun taas barbaarit tosiaan juoksenteli siellä alueella sikin sokin edestakaisin vailla päämäärää, ja yleensä saattoi olla paljon suurempi joukko jopa näitä barbaareita, mutta ne silti hävisi legionalaisille, koska ne ei vaan osannut. Mutta Rooman ei ollut pakko käyttää laajentuakseen läheskään aina näitä legionalaisia, vaan Roomahan teki niin, että se käännytti näitä reuna-alueillaan asuvia heimoja ja näitä kaupunkikyläyhteisöjä ensin niin kuin puolelleen roomalaisiksi, ja sitten se laittoi nämä uudet jäsenensä ikään kuin taistelemaan niitä vihollisia vastaan. Eli Rooma käytti ikään kuin näitä reuna-alueidensa heimoja niin puolustaakseen alueitaan, jotta ei olisi tarvinnut vaarantaa tai riskeerata näiden legionalaisten henkeä. Mutta legionalaiset tuli hätiin sitten siinä vaiheessa, jos nämä heimot oli joutumassa häviölle. Roomassa hevosia ei ollut paljon käytössä vielä sodankäynnissä, ja sitä paitsi ne hevoset oli hyvin pienikokoisia. Paljon pienempiä mitä nykyiset hevoset. Sitten orjuus oli hyvin laajalle levinnyttä Roomassa, Rooman valtakunnassa. Orjia oli tekemässä kaikenlaisia töitä. Osalla orjista oli hyvä asema. Ne oli eliitin ylhäistön palvelijoita. Ne saattoi hoitaa bisneksiä, ne saattoi olla viestinviejiä, kaupankäynnin niin kuin tämmöisiä välittäjiä, joihin luotettiin ja jotka sai käydä ihan niin kuin pitkillä matkoilla suorittamassa tätä kaupankäyntiä isäntiensä tai omistajiensa sitten puolesta. Sitten oli kaikkein huonommassa asemassa olevat orjat, niin ne ei tyyliin saanut edes pienen kupposen ruokaa päivässä. Ne työskenteli ehkä jossain kaivoksessa tai tietyömaalla tai jossain jonkun rakennustyömaalla. Kurjissa olossa teki pitkiä työpäiviä. Ja joskus orjat saattoi vapautua orjuudesta, eli ne oli muutamia eri tapoja, millä tavoin orjista tuli sitten vapautettuja. Yksi oli muun muassa se, jos joku yritti salakuljettaa orjia tullien läpi maksamatta niistä niitä veroja. Tällaisessa tapauksessa, jos tämä orjien kuljettaja tai omistaja jäi kiinni, niin nämä orjat sitten sai lain mukaan vapautuksen orjuudesta.
Tää on hirveän laaja kirja ja mä en tiedä mitä mä tästä vielä kertoisin. Ainakin mun oma kuva Rooman valtakunnasta on nyt tarkentunut huomattavasti tämän kirjan lukemisen myötä. Mulla on avautunut valtavan paljon tarkempi ja laajempi näkökulma siihen 2000 vuoden takaiseen Eurooppaan. Siihen kulttuuriin, siihen yhteiskuntaan ja siihen sivistyksen tasoon, mikä silloin oli. Niihin uskomuksiin ja uskontoihin. Roomassa niin noin 100-luvulla JKR sanotaan tapahtuneen tällainen naisten emansipaatio, eli vapautuminen. Se tarkoitti käytännössä sitä, että naiset sai esimerkiksi periä vanhempiensa omaisuuden ja uuden lain mukaan naiset saivat itse hallita sitä omaisuuttaan, hallita rahavirtoja, tehdä sijoituksia, käydä kauppaa ja aviomies ei enää omistanutkaan naisen omaisuutta. Eli nainen sai mahdollisuuden taloudelliseen valtaan, tai nainen pääsi käsiksi taloudelliseen valtaan. Myös avioerot tuli mahdollisiksi niihin aikoihin ja tämä johti sitten siihen, että naiset saattoi ottaa avioeron ja mennä uusiin naimisiin ja aina uusiin naimisiin ja suhteessa siihen aiempaan systeemiin, mikä tietenkin oli vallitseva edelleen, siis suurimmassa osassa Eurooppaa oli edelleen se, että nainen oli alistetussa asemassa, mutta Rooman siellä ytimessä, niin naisen asema tuli suhteellisen hyväksi suhteessa aiempaan. Tosiaan, mitäs mä sanon, avioero ja sitten tää esimerkiksi alkoholijuominen, niin monella tavalla siis naisen emansipaatio sitten toteutui. Suhteellinen siis että suhteellisesti niin kuitenkin suurin osa valta oli edelleen tietysti siis miehellä, ja jos oli vaikka tällainen markkina-aukio, kaupankäyntitorin aukio, niin korkeintaan joka 10. ihminen, joka siellä liikkuu, oli nainen. Mitäs mä vielä kertoisin tästä kirjasta? Muutamien sanojen etymologia pohjautuu sille, mitä ne Rooman aikana niin edusti tai mitä ne. Niin, esimerkiksi nykypäivänä käytetään sanoja kuten kursori. Kursori on tietokoneen näytöllä tällainen nuoli, jolla sitten klikkaillaan kuvakkeita. Kursor taas oli Rooman aikana tämmöinen yksi legionalaisten siis niiden sotilaiden yksi niiden legionalaisten niin ohjastaja, tämmöinen neuvonantaja, joka seisoi siellä sotilasrivien takana ja antoi neuvoja niille sotilaille. Se oli kursori. Kursor. Siihen perustuu, tai siitä se sana on sit kulkeutunut tämän 2000 vuotta ja muuttanut merkitystään sitten näinkin paljon.
Toinen on esimerkiksi tämmöinen kuin elektro, eli sähkö siis. Elektron taisi olla myös. Niin kuitenkin niin se tulee tämmöisestä meripihkasta, jota roomalaiset tykkäsi kerätä ja jota pidettiin koristeesineinä. Ja roomalaiset piti sitä eräisenä taikaesineenä, koska se nostatti ihmisen hiuksia, kun semmoinen meripihkakimpale laitettiin tähän hiusten lähettyville, niin se sähköisti hiuksia ja nosti niitä sitten ylös. Sitä pidettiin ihmeenä ja taikuutena jopa. Mutta siihen meripihkaan eli elektroniin pohjautuu tosiaan sana sähkö. Kolmaskin sana, joka pohjautuu jollekin roomalaiselle ilmiölle, mulla oli mielessä, mutta mä nyt meinaan unohtaa sen, mikäkö se mahtoi olla. Mä oon unohtanut tosi paljon tästä kirjasta, vaikka sen lukemista on vasta pari päivää, mutta kuitenkin, kyllä mä suosittelisin lukea tämän kirjan, koska historia on mielenkiintoista ja koska on usein niin, että parhaat tarinat pohjautuvat todellisuudelle, tai todellisuus on se paras tarina. Tää oli hyvä kirja siis, vaikka mä alussa pidin sitä vähän niinku jollain tavalla, mä ajattelin, että onko tää nyt tämmönen liian onko tää liian populaaristinen vai onko tää liian vähän tämmönen pinnallinen, mutta kyllä se sitten loppukauden kävi aika mielenkiintoiseksi ja syvälliseksi, että mä suosittelisin kyllä lukea tämän kirjan, jos yhtään kiinnostaa toi Euroopan ja Rooman historia ja millä nykyaikainen valtiojärjestelmä niin pitkälti pohjautuu, että länsimainen kolonialismi ja muu poliittinen systeemi, niin sehän pitkälti pohjautuu, tai sen perustukset valettiin silloin 2000 ja yli 2000 vuotta sitten jo. Ja myöskin globalisaation siemenet silloin. Rooman valtakunta kävi kylmämässä ympäri maailmaa ja näiden kauppareittien syntyi silkkitie, purjehdus Intiaan asti jopa. No joo, nyt ettei tästä tule ihan hirveän pitkää selitystä, niin mä päätän tämänkertaisen kirjaesittelyni tähän.